Se on moi! Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Suomi Tradingin kanssa. Suomi Trading toimii tämmöisen GXT-ilmalämmittimen maahantuojana ja he ystävällisesti toimittikin tämmöisen mulle testattavaksi ja kokeiltavaksi ja katsotaan, mihin tämä pystyy. Tämähän on siis tämmöinen dieselkäyttöinen, noin 200 € maksava ilmalämmitin ja niin, tämmönenhän soveltuu vaikka, voisin itsekin kuvitella, että jos vaikka matkailu- tai retkeiluauton itse rakentaisin, niin tää olisi aika potentiaalinen lämmityslaite sinne, tai miksei vaikka veneisiin, tai vapaa-ajan rakennuksiin, jonnekin autotalliin, mihin vaan. Ruvetaan vähän tutkimaan, että mistä tässä on kyse ja mihin tää pystyy, ja niin, katsotaan ja vähän arvostellaankin ehkä, että millainen laite tämmönen oikein on, mitä saa 200 €. GXT-lämmitin on digitaalisella käyttöpaneelilla varustettu ilmalämmitin. Lämmitin tuottaa lämmitysilmaa 4 erillisestä ilmasuulakkeesta. Lämmitin alkaa tuottaa lämmintä ilmaa nopeasti heti käynnistyksen jälkeen. Lämmitintä voidaan myös siirtää paikasta toiseen erillisten kantokahvojen avulla. Tarvittaessa lämmittimen ulkokuori voidaan irrottaa vapauttamalla 4 pikakiinnitystä. Pienen polttoaine sekä virrankulutuksen ansiosta lämmittimen käyttöaika on suhteellisen pitkä. Laitteen kiinnittäminen käy helposti laitteessa olevien yhteensä 4 valmiiksi poratun kiinnitysreijän ansiosta. Lämmittimessä on 4,5 litran tankki. Se toimii niin dieselillä kuin polttoöljyllä ja sitä on helppo lisätä. Lämmitin tarjoaa hintaluokassaan noin 200 € erittäin kilpailukykyisen lämmitysratkaisun moniin käyttötarkoituksiin. Ensi fiilikset tästä laitteesta on silleen, että oho, että aika paljon saa 200 € tai noin 200 €, mitä tämä maksaa. Tässä on ensinnäkin, nämä pistää silmään, tässä on 2 kantokahvaa, mistä tätä voi todella helposti kuljettaa, jos tarve vaatii. Eli tämähän on vähän tämmöinen liikuteltavakin, eli tätä ei ole pakko asentaa kiinteästi mihinkään. Sitten täällä on se, mikä pistää tietysti silmään, on täällä on päällä tämmöinen sininen korkki, minkä sitten avaamalla voidaan lisätä tänne polttoainetta, dieseliä tai polttoöljyä, varmaan molemmat menee. Edessä tässä sitten pistää silmiin tämmöinen aika hieno mun mielestä tämmöinen näyttö ja näyttöpaneeli, missä on nappeja. Tästä varmasti ohjataan tätä konetta, katsotaan kohta sitä. Ja sitten tämä on myöskin mun mielestä hyvä, että sen sijaan, että tässä olisi vaan semmoinen yksi iso ilmasuulake, niin tähän saa sitten tämmöisiä paketin mukana tulevia putkia, tämmöisiä niin kurttoputkia, mitä voi sitten suunnata sinne suuntaan, kun itse haluaa. Ja tietenkin varmasti mikään ei estä näitä jatkamasta tai ostamassa pitempiä, eli ihan taivas on siinä mielessä rajana. Ja sitten tässä tulee pakoputki. Mulla ei valitettavasti tässä tullut ihan varmaan kaikkea asennustarviketta mukana, koska tää oli jo ennakkoon otettu käyttöön, joten tää tuli tällaisenaan mulle, mutta varmasti täällä tulee myöskin klemmarit ja kaikki muut asianmukaiset kiinnitystarvikkeet sitten mukana. Takaa tämä näyttää tältä, eli täällä on sitten puhaltimen paikka. Todennäköisesti tosta se varmaan ottaa sen raittiin ilman sitten sisälle. Ja aika yksinkertainen, tossa ottaa sitten tonne tuon ilman sitten tonne polttoon. Ja aika yksinkertainen laite. Tämä on tämmöinen ihan siisti maalattu. Ja mun mielestä yleinen viimeistelyn taso on niin kuin yllättää mut jopa, että tää on niin kuin yllättävän siisti ja viimeistelty siihen nähden, minkä hintainen tää on. Taisi käyttöohjeen mukaan olla niin, että tää suositellaan, että tää olisi eri tilassa kuin se lämmitettävä tila, ja sitten kuitenkin tää pitäisi suojata sateelta ja roiskelta ja muilta. Tietenkin, koska täällä on tämmöistä näyttöä ja sähköä ja muuta. Seuraavaksi voitaisiin katsoa, että mitä tämä niinku kätkee sisälleen. Tässä on molemmin puolin tällaiset klipsit, mitkä avataan. Ja niin, avataan ne ja katsotaan, mitä tuolla sisäpuolella on. Okei, pitääkö korkki ottaa pois, että sen saa?
ei, joo, korkki pitää ilmeisesti ottaa pois. No se ei ole iso vaiva. Kansi lähtee näin yksinkertaisesti. Ja täällä sisällä sitten oikeastaan on polttoainetankki. Näköjään vielä noin puolet tästä koko kotelon tilasta. Tässä on aika iso polttoainesäiliö. Ja sitten täällä alapuolella on tämä itse lämmitin yksikkö. Täällä takana näkyy myöskin kotelossa, niin täällä on polttoainepumppu ja hyvin vähän jotain sähköjohtoa. Näyttää todella yksinkertaiselta mun silmään, mikä tekee tästä aika mun mielestä helpon ylläpidettävän, koska ei ole hirveästi semmoista monimutkaista elektroniikkaa ja muuta, vaan tää on aika yksinkertainen, näin ainakin päällisin puolin. Sekä todella nopea avata sitten tarvittavia huolto- tai korjaustoimenpiteitä varten. Mä sain ton lämmittimen nyt tohon kiinni 12 voltin akkuun, sit se on tossa mun tallin ovien vieressä, mulla on vähän talliovet rakosella, että toi niin kuin likainen ilma, polttoainekärryt menee tosta tallin ovien rakosesta ulospäin, ja ei muuta kuin pitemmittä puhetta, niin pistetään laite käyntiin ja katsotaan miten meidän käy. Laite näyttäisi ainakin heti heräävä henkiä ja alkaa nyt sitten näyttämään tota lämpötilaa näköjään tossa. Ja sen verran mitä mä lueskelin tosta käyttöohjeesta, niin tässä tietysti menee hetki tässä käynnistyssyklissä, että se ei tietysti ole heti valmis sitä kun nappia painaa, vaan sieltä tietysti pitää tapahtua tietyt asiat, että se alkaa tuottamaan lämpöä. Ja mä pistin tossa itse asiassa ajastimen käyntiin ja ruvetaan sitten mittaamaan, että miten kauan tuossa menee, kun toi ensinnäkin alkaa puhaltaa lämmintä, kuinka kuumaa se puhaltaa ja minkä verran, yritetään mitata, minkä verran se vie myöskin virtaa akusta ja näin poispäin, niin ei muuta kuin mä jään tähän odottelemaan, että miten tässä käy ja palataan ihan kohta asiaan. Nyt näyttää, että siinä on noin käynnistysproseduurit käynnissä ja vähän alkaa tulee, kun mulla on tuossa ovi rakosella, niin semmoista pientä kärryä. Toivottavasti mä nyt johonkin häkämyrkytykseen täällä puolelle. Ei kai nyt sentään. Ei siinä loppujen lopuksi kyllä kauaa mene, kun puhutaan kuitenkin ihan minuuteista, että alkaa tapahtua jotain. Tähän mennessä näyttää tähän todella hyvältä. Nyt mä kuulen, että toi polttoainepumppu alkaa naputtaa nopeammin ja nopeammin, että se aluksi menee nap, nyt se on nap. Eli se taajuus niin kuin tihenee. Se alkaa syöttää varmaan enemmän polttoainetta sinne. Saadaan kuumempaa ja kuumempaa ilmaa. Ja nyt täältä alkaakin jo puhaltaa lämmintä muuten tämä. Täällä ihan selvästi kuuluu, niin tai tuntuu siis, että tulee ihan lämmintä ilmaa. Ja katsotaan vähän tätä näyttöä, mitä tää näyttää. Mitenköhän tää toimii? Mitähän tässä tapahtuu? Okei, siinä on joku aika. 12 volttia näyttää akkujännitteeksi. 45 astetta on joku lämpötila. 91 astetta on joku lämpötila. 21. Mutta 21 on, koska tää nyt se tää vallitseva lämpötila täällä. Sitten 45 astetta on se mihin. Joo, se mihin mä oon sen asettanut, se taitaa olla se kuumin asetus. Ja tässä on varmaan toi, kuinka kuuma tuo itse turbiinissa on. Ja tuossa nähdään, että se lämpötila kyllä lähtee nousemaan aika hyvin. Sata 44 astetta. Tähän pöhisee ihan mukavasti. Tää tulee todella kuumaa ilmaa jo nyt. Siis tää on ihan tulikuumaa tää ilma. Totta kai mulla on täys pyynti nyt siellä päällä, niin tää on aivan tulikuumaa. Tää polttaa ihan sormia jo. No jos siellä oli, jos se nyt mitattunakin tosta nopeasti käsivaralta, niin 124 astetta. 168 astetta jostain kohtaa tulee. Kyllä sieltä aika kuumaa ilmaa tulee. Se on varmaan nyt täydessä pöhinässä, täydessä työn touhussa ja tulee todella kuumaa ilmaa.
Otetaan vielä tosta. 140 astetta. 161. On niin kuuma, ettei pysty pitää kättä tässä edes. 67. 165 astetta. On siis pintalämpötilat jossain tuolla sisällä. Joku kennosto, mikä siellä nyt on. Joo. Erittäin vakuuttava laite. Alle noin 200, taisi olla jossain jopa 179 euroa tän hinta, niin erittäin vakuuttava laite. Tää on todella mukava kevään tai syksyn viileillä kelillä, jossain retkeilyautossa veneessä. Talvellakin, miksei joku autotalli, vapaa-ajoasunto, niin sijoittaa tää vaan hyvin rakennuksen ainakin ulkopuolelle suojattua tilaa ja sieltä ilmakanava sisälle, niin erittäin mukava. Lämpö on aina mukava asia. Pakoputken lämpötilan tuossa mittasin, niin pakoputken pintalämpötila oli. Mitä se nyt oli? Sinä sen näit, minä en nähnyt. No. Astetta. Eli toi pakoputki kyllä kuumenee aika kuuma. Se pitää sen sijoittelun ja suuntauksen kanssa pitää olla tosi tarkka. Katsotaan vähän täältä näytöstä, mitä täältä nyt näkyy tällä hetkellä. Siinä on varmaan jotain aikaa, mitä on ollut käytössä. Akkuja niitä pikkusen laskenut. 45 astetta pyynti. 207 astetta pömpelin sisällä lämpötila. Ja sisällä 22 astetta ja 21 anteeksi. Ihan kuuma ilmaa tulee. Vaikeista tietysti kameravälityksellä kertoo, mutta tulee ihan lämmintä ilmaa. Todella kuumaa, tuli kuumaa ilmaa. Joo, kyllä se, mä laskin tuota pyyntiä, niin kyllä se näyttää siltä, että se selvästi niin kuin puhallustelo kuumaa tulee edelleen, mutta toi niin kuin puhalluksen voima tai kuinka kova se puhaltaa, niin se niin kuin pienenee. Ja polttoainepumppukin alkaa, ei pidä ihan niin tiheetäänkä, että vähän niin kuin toi taajuus laskee siinäkin. Joo, ihan pätevä laite. Mihin sun mielestä tätä voisi verrata? Mun tulee ensimmäisenä ainakin mieleen Truumatikin ilmanlämmiti. Jos sulla on jotain muuta vertailukohdetta, niin kommentoi tuohon alas ehdottomasti. Truumatikkihan löytyy meiltä esimerkiksi asuntovaunustakin. Toki sehän käyttää kaasua. Ja tää käyttää taas sit dieseliä tai polttoöljyä, joten siinä sen verran on ero. Toki Truumatikki maksaa varmasti 1000 euroa, kun tää maksaa vaan 200 euroa. Mä oon myöskin miettinyt tässä vähän plussia ja miinuksia, kun mä oon tätä laitetta käyttänyt. Ja ehdottomasti suurin plussa varmasti tässä on tää yleinen hintalaatusuhde. Eli 200 eurolla sä saat todella tehokkaan lämmittimen, ilmalämmittimen. Ja myöskin tää on todella yksinkertainen käyttää ja yksinkertainen niin kuin ylläpitää. Ja helppo myöskin niin kuin ottaa käyttöön. Se on mun mielestä aika suuri semmoinen plussa monessa asiassa, että se on niin kuin helppo ottaa käyttöön. Ei tarvii hirveästi viritellä ja säätää mitään, vaan ei muuta kuin polttoainetta tankkii, johdot 12 volttia kiinni, pakoputki ulos ja niin, ei muuta kuin käyttöpanelista virrat päälle ja lämmittelemään. Miinuksina mä ehkä sanoisin, että jos ei sulla ole 12 volttia käytössä, niin silloin tämä ei ole se oikea vaihtoehto. Eli ehkä miinus on se, että tämä ei toimi verkkovirralla. Eli tämä vaatii aina sen 12 volttia. Ja sitten toinen miinus on myöskin se, että kun tässä pelataan dieselin tai jossakin polttoaineen kanssa, niin sitten saattaa tulla sellaisia hajuja. No, sitten taas toisaalta käyttöohjeen mukaan mun mielestä, ja siellä sanottiinkin, että tämä pitäisi asentaa sen lämmitettävän tilan ulkopuolelle. Joten jos sä pystyt asentamaan tämän sen lämmitettävän tilan ulkopuolelle, niin silloinhan tämmöisiä haju ja niin, hajuja kaasuhaittoja ei varmastikaan tule. Yhteenvetona mä sanoisin, että tää on todella hyvä hintalaatuisuuden ja esimerkiksi jos itsellä olisi joku veneprojekti tai retkeilyautoprojekti, mä oon joskus miettinyt on tommosen oman matkailuauton rakentamista, niin tää olisi varmasti ehdottomasti siellä kärkikastissa, kun miettisin lämmitysjärjestelmää sinne autoon. Kommentoi tuohon alas, jos sulla on jotain mielen päälle. Mä halusin ehdottomasti nähdä, minkälaisia kommentteja tai kokemuksia tämmöisestä lämmittimestä ehkä mahtaa muilla oikeasti ihan käytännössä olla. Pistä peukkuun, jos tykkäsit. Ja olisi tosi kiva, jos sä myöskin tilaisit mun kanavan, niin se kannustaa mua tekemään entistä monipuolisempaa ja kivempaa sisältöä tänne YouTubeen.
Mut hei, kiitoksia, katsoit videon loppuun asti ja me nähdään ensi kerralla. Se on moi!